Kaitsu, sulla varmaan on tässä nyt viime päivinä ollut mielessä, tai päivittäin varmaan ollut koko ajan mielessä. Ehkäpä meidän varmaan kannattaisi lähteä puhumaan ensin tästä teknisestä puolesta. Tai no, teknisestä ja teknisestä. Sitä, että niin kuin, kun mies on mies ja nainen on nainen ja pojasta kun tulee sitten mies ja tyttö, niin se on ihan luonnollinen asia, että se on niin kuin päällimmäisenä. Se asia on päällimmäisenä. Onhan se tietysti totta kai mieskin jää alle, mutta sen takia just on hirmu tärkeää se ehkäisy. Että kun on tilanteita, että kun on olemassa tapoja, niin kuin tämmöinen, niin kuin Juisellakin on, se bändi nimeltä Coitus Inti. Sehän tarkoittaa keskeytetty yhdyntä, koitus interruptus. Se on ihan oikein suosittu, mutta on hirmu epävarma. Se ihme juttu, vaikka niillä se kumminkin hirmu hyvä kappale, se 15 yö. Ja sehän kertoo niin kuin deliriumista, eli harhoista ja semmoista harhakuvista. Ja se on paha tie. Siihen elä lähe. Kato, siinä sotkeutuu puudit ja vellit sekaisin. Se on niin kuin, että ei niin kuin seksi ja viina, ne ei sovi yhteen. Seksi on taitolaji. Se on, eihän kiekkoonkaan, niin ei sitä osu kännissä. Siinä on vähän semmoinen, että sitä saattaa niin kuin laukasta liian äkkiä, taikka sitten, että ei laukea ollenkaan. Ja siinä niin kuin karkaa se maali. Ja vaikka siis pop-maali on oikein hyvä esimerkki siitä, että jos pössyspäissä on niin huumehörhönä ja sitten pompitaan tyttöjen kanssa, sillä oli toista kymmentä lasta ja kaikki eri äitien kanssa, mutta toiseltaan sehän laulo niin kuin rakkaudesta. Niin. Ja siitä tässä nyt loppujen lopuksi kaikessa on kato kysymys. Niin katso, että jos sä mietit näitä sanoja syvämmessäsi, niin kyllä sä ymmärrät sen, että mistä loppujen lopuksi on niin kuin kysymys. Kondomista. Se on tuttu ja turvallinen, ihan niin kuin äitin tekemä rieska. Niitä on monta eri makua, siellä on vaniljaa ja siellä on vadelmaa ja nukaata ja anista. Ja sitten on semmoinen jännä, mikä hehkuu sitten pimeässä. Aika vekkuli se. No. Tämä nyt oli suurin piirtein varmaan tässä, mutta oliko sulla mitään kysyttävää? Joo. Helvettiläinen, kun täällä on kuuma.